3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hyvä, painaa selkä suoraan, kädet eessä. Kädet eessä, hyvä. Pitää selkä suoraan, hengittää, katse eteenpäin, hymy naamalle. Käsi ylös, siellä polttaa jaloissa. Hyvä. Marus ylös! Loistavaa, kajaltoja. Hyvä. Siirretään lattialle. Tapapunneruksiin 10 kappaletta. Ja mennään yhteen ääneen. Eli kun mä sanon alas, niin te menette tänne alas, kun mä sanon ylös. Te nostatte ylös ja huudatte numeroon. 10 mennään. Eka on siis 1, sitten tulee 2. Haussa! Haussa! Ja alas! Ylös! Ei! Alas! Ylös! Alas! Ylös! Alas! Ylös! 4! Ylös! 5! Ylös! 6! Ylös! 7! Ylös! 8! Ylös! 9! Ylös! 10! Hyvä, sieltä lankkuasento. Punneruslankkuasento. Lähdetään oikein punneruksiin. Voin tehdä myös polvet maassa. Mennään 5 kappaletta. Alaskomenolla alas, ylöskomenolla ylös. Maailmanluokun punnerukset, kyynärpäät kohti kylkiä. Halussa! Halussa! Polvet saa pitää maassa, jos se tuntuu. Ja alas! Ylös!